No niin, tervetuloa tänne Sienikodon keittiöön, jossa sienikokit aloittavat nyt ensimmäisen kokkausvideonsa valmistamisen. Ja mitäs meillä onkaan tänään tulossa? Tattipasta. No niin, mitäs meillä on tällä siihen tarvittavia välineitä ja sitten tarvikkeita? Täällä on sipulia, pastaa, timmiamia, kermaa ja voita ja pippuria ja suolaa tietenkin. Ja ensin tässä on pilkottu nämä sipulit ja voita laittu pannulle ja sipulit on kuulotettu tällaisiksi kauniinkeltaisiksi pannulla ihan erikseen. Ja sillä aikaa kun sipulia on touhuttu, niin tatit ovat sulaneet pannulla. Niin ne on siis pakastetatteja. Pakastetatteja. Herkkutatteja näyttäisi olevan. Kyllä, herkkutatteja viime syksyn sadosta. Kyllä, kyllä. Ja hyvin on säilynyt. Hyvin on säilynyt, nurmia näitä poimittukin vielä kaiken lisäksi. Näin. Sitten kun ne on sulanut nämä tatit, niin lisätään tänne sipulit joukkoon. Näin. Sekoitellaan. Ja annetaanko niiden nyt sitten niin kuin hautua siellä? No samalla kun ne hautuu, niin voidaan sitten lisäillä tätä suolaa, jokainen oman mukaan. Näin. Tulipa aika paljon. Huomenna on silmät turvoksissa. Noin. Noin. Sitten näköjään kermaa laitetaan sinne. Kermaa joukkoon. Onko siinä joku määrä vai ihan ranteen kaadolla mennään? Ranteen kaadolla. Tähän annokseen on nyt hyvä tää purkillinen. Jos kerma tuntuu liian rasvaselta, niin tämmöistä ruokakermaakin voi tietysti käyttää. Ja sitten lisätään joukkoon vähän pippuria. Se on musta pippuriako se on vai? Kyllä, musta pippuria, mutta sekin on maun mukaan. Jotkut tykkää enemmän valkopippurista. Niin just. Tän annetaan hautua sitten. Niin se jätetään muhimaan nyt sinne sitten. Joo, lisätään vähän lämpöä. Minkäs verran sä laitat sinne lämpöä? No se on vähän tämmönen uunikohtainen juttu, että on niin yksilöllisiä. Mutta ei täydelle. Ei täydelle teholla. Näin, ja sillä aikaa kun tää hautuu, niin ja se saa hautuukin vähän aikaa, niin joku vaikka 10 minuuttia tai jotain mitä. Joku semmoinen 10 minuuttia on hyvä. Se on hyvä. Ja sitten täällä laitetaankin pastat kiehumaan. Niin, oliko sulla niin, että sulla on siinä keittimellä keitettyä vettä jo valmiiksi? Joo, vähän energiansäästöä. Joo, ja se kiehuukin vissiin nopeampaa, se vasta sitten lähtee kiehumaan siitä, kun siinä on. Kyllä. Varsinkin jos olisi muistanut laittaa levyn päälle. Niin. Ja sitten sinne survastaa. Täytyy odottaa, että se kiehuu, niin sen jälkeen kun se kiehuu, niin sitten survastaa nämä nauhapastat. Joo. Katon, sulla on punasipulia, että oliko sulla nyt tavallista sipulia vai punasipulia tuossa? Tavallista sipulia tällä kertaa, mutta myös punasipulia kyllä voi käyttää. Niin. Ja timmiami on hyvä yrtti. Voi muitakin yrttejä tietysti käyttää, persiliaa. Niin, taas oman maan mukaan saa mennä. Tämä on ihan perussetti. Kyllä. Nyt on pasta kiehunut ja kastike on laittu siihen päälle, koristettu timjamilla ja sitten siihen voi vielä siipaloida parmesaania. Näin. Siinä siis herkkukattipasta. Ja oikein hyvää ruokahalua toivottaa Sienikot ja Sienikoki.